No niin, tällainen tämä nyt sitten olisi. Ihanaan korkeat huoneet. Melkein 6 metriä huonekorkeus. On tilaa hengittää. Paljon tässä olikaan neliöitä? 114, mutta käytännössä tulee 30 lisää, kun täällä on parvi. Siis just tämän kokosta me ollaan etitty. Ei vitsi. Siis onko tässä muuten putket tehty? On tehty vuosi sitten. Ja samalla tehtiin keittiöremontti. Tulkaapa katsomaan. Täällä on paljon tilaa ja kaikki pinnat ovat jalopuuta, todella laadukasta. Ai niin, ja keittiöremontin yhteydessä tosiaan integroitiin Hans Välimäki suoraan siihen leikkuulaudan viereen. Meillä on nykyisessä asunnossa meillä on Jyrki Sukula, mutta se on kyllä vähän jo kulahtanut. Niin, no ei ne kestä käyttöä loputtele. Nykyään tehdään niin huonoa laatua. Siis noi 70-luvun julkiskokithan kesti paljon enemmän kulutusta. Voi kuulkaa, jos nykyään löytää asunnon, missä on Jaakko Kolmonen, niin siitä saa kyllä pulittaa melkein 1 000 000. Sitten voitaisinkin siirtyä olohuoneen puolelle. Tässä on nykyisillä asukkailla ollut seurusteluryhmä. Tosi kivat sävyt. Joo, no totta kai, totta kai jokainen saa äänestää ihan mitä haluaa. Kyllä kuuluu ja oikeastaan pitääkin ottaa. Ahaa. No mikä siinä? Osaaks he olla siis hiljaa? No niillä on kyllä aika paljon sanottavaa, mutta ne saa kätevästi hiljaiseksi täältä katkaisijasta. Tosi kiva ratkaisu kyllä tää Sysse ja Vilkko. Mä luinkin itse asiassa Avotakasta, että nämä on nykyään niinku se juttu olohuoneessa. Että ne on vähän niinku uusi musta. No joo, oikeastaan aika naurettavaakin ajatella, että vielä pari vuotta sitten... Tuohon on jäänyt jotain. Vielä pari vuotta sitten niin ihmiset hankki raheja ja nojatuoleja Benin ja Maijan tilalle. Mitäs tää siis toimikaan? Se on tosi kätevä katkaisijasta vaan. Niin, että se on niinku silleen tavallinen. Se herätti tietysti pahaa verta, koska kun on sovittu tietyt jutut, niin sen mukaan sitten toimitaan. Onko tää siis ihan oikeet Zyskowicz? Tää on oikea. Mä tiedän, että se näyttää jäljennökseltä, monet luulee, mutta se on ihan aito. Joo. Onko tässä muuten miten paljon kaappitilaa? Niin vaimo sitä, että mihin kaikkeen leningit mahtuu. Aivan naisena tiedän. Ja sitähän täällä on. Niin siellä on tietysti Toni Nieminen kaapissa. Joo. Siellä istuu Toni Nieminen ja hän on erittäin rauhallinen ja kaiken lisäksi hän on oikein pienikokoinen, niin leningit mahtuu hyvin tähän viereen, että joskus hän saattaa tehdä telemarkit tuohon parketille, mutta... Joo, no mutta ne pyyhkii siitä helposti pois. Aivan. Ja hänhän on erittäin hyväkäytöksinen mäkihyppäjien joukossa. Että ei ole mikään Harri Olli. No, ei tämän tason asunnoissa mitään Harri Olli-ratkaisuja olekaan. Mikäs toi on muuten tuolla nurkassa? Te huomasitte, tämä mun henkilökohtainen lemppari, aivan mieletön ratkaisu, nimittäin nurkassa on Jarkko Ruutu. Eikö se ole väkivaltainen? Väkivaltainen? Niin. Ei. Enimmäkseen se lukee venäläisiä romaaneja. Anteeksi nyt tää mun ennakkoluulo, mutta onko se ihan hyvässä kunnossa? Kattokaa nyt. Ja se on kuntotarkastettu. Mutta jos se häiritsee, niin sen voi kyllä vaihtaa, että edellisillä asukkailla oli tässä kohtaa Varaava Takka ja sitä edellisillä Timo Jutila. Se Timo Jutila olisi ihana. Se kävisi niin hyvin meidän huonekalujen kanssa. Niin kuin me ollaan paljon mietitty, että onko se sitten säkkituoli vai Jutila. Mutta meillä ei ole kyllä varaa kaikkiin näihin korjauksiin. Meillä on edellisessäkin asunnossa, niin meillä on parvekelasitus ja Hector maksamatta. Kuulkaa, jos Ruutu todella häiritsee, niin ainahan sen voi siirtää tänne sängyn alle. Ihan Tommi Läntisen viereen. Vähän on. Tommi Läntinen on täällä. Tämähän on tosi kätevä. Me luultiin, että Läntinen on jo purettu. Niin kuin nykyään kaikki perinteinen puretaan. Siitäkin Stora Enson pääkonttorin tilalta. Siitähän raivattiin se hieno vanha talo. Mä luulin, että Läntinen purettiin siinä samalla. Läntinenhän meinattiin purkaa, mutta luonnonsuojelijat sai sen sitten pelastettua tänne. Se on nykyään rauhoitettu. Ai jaa, miksi? Sen uloste on niin harvinaista. No joo, tosi kiva. Sillä on kauniit hiukset. Onko tässä muuten omaa pihaa? On. Ja kuulkaa, katsokaa tätä. Pihalla soittaa Jonne Aaron tauotta. So don't close your eyes. Toi ihan. Saattaa tosi itkeä välillä. Ei, mutta ihanaa. Herkkyys miehessä on kyllä parasta. Meillä on siis meidän vanhan kämpän puutarhassa noi kummelit. Ne on jotenkin niin ysäriä. Tiedätkö, aamu 5. Kyllä lähtee. Kyllä lähtis, jos joku vaan suostus ottamaan ne. Niin, mutta söpöjähän ne on. Sitten se tärkeä kysymys. Paljon tää sitten kustantaa? 690 000. Se taitaa kyllä pikkasen mennä yli meidän budjetin. Käydäänkö me kulta katsoa jotain muuta? Odot, pikkuhetki. Jos tehdään tämmönen pieni ajatusleikki, että on jouluaatto, Jonne laulaa
itkeskelee vähän. Hans Välimäki kokkailee jouluruokia. Olohuoneessa Ben ja Maija juttelee, pelaa Trivial Pursuittia ehkä siinä. Ja te tiedätte, että kaapissa onnellisena istuskelee Toni Nieminen. Nurkassa Jarkko lukee Dostojevskia ja mikä parasta, Tommi on luvannut olla hipihiljaa koko jouluaaton sängyn alla. Saanen veikata, että tällaista tunnelmaa ei teidän nykyisessä asunnossa ole. No ei varmaan. Meillä on vaan siinä meidän asunnossakin, siinä on vaan sauna ja se pikkainen parveke. Ai sauna? No tässäkin asunnossa on kyllä sauna, mutta en siitä viitsinyt mainita, kun se on purkuuhan alla. Ai jaa, miksi? No siellä soittaa AC/DC, se on tämmönen vanha klassikkosauna. Siis onko tässä AC/DC-sauna? Uskomatonta, mä oon aina toivonut sellaista sähkösaunaa. Matti, otetaan tää. Me otetaan tää. Me otetaan tää. Mekin saman tien katsomaan, että siellä on AC/DC. Mä lähden pötköttele Läntisen kanssa tonne. Hyvä. Moi moi. Otu tän